Ponipalvelu Villikaviot tarjoaa mahdollisuuden kokea yhdessäoloa eläinten kanssa Kotiahon tilalla Kannonkosken Vihtaperällä. Ponien ja hevosten lisäksi pihapiirissä sinua tervehtivät myös kissojen leikkisä kolmikko ja pihamaalla kaakattavat ankat. Tilan oma pieni kenttä tarjoaa mahdollisuuden ohjattuihin ratsastustuokioihin, joissa niin aloittelijat kuin kokeneemmatkin ratsastajat pääsevät nauttimaan hevosen kanssa työskentelystä turvallisessa ympäristössä. Metsäpoluilla voit tuntea, kuinka askelten rytmi, raikas ilma ja ympäröivä hiljaisuus tuovat mielen rauhaa. Kärryajelu tarjoaa perinteistä tunnelmaa kauniissa maalaismaisemassa. Ponipalvelun voit tilata myös juhliin ja tapahtumiin tuomaan iloa kaikenikäisille.